Hei, olen biologi Heidi Rubin. Olen koiraharrastaja. Koiria minulla on ollut noin 20 vuotta ja oma rotu on Englannin Mastiff, eli koira maailman jättiläiset. Omat koirat mä oon raakaruokkinut vuodesta 1998, eli aika pitkään. Ja olen hyvin tarkka siitä, että koirani saavat tuoretta ruokaa ja korkealaatuista ruokaa. Olen myöskin auttanut muita koiranomistajia raakaruokinnan saralla tekemällä raakaruokavalioita. Mä käyn luennoimassa aiheesta ympäri Suomen erilaisille koirakerhoille, lemmikkieläinliikkeissä, erilaisille harrastusporukoille, rotujärjestöjen kasvattajapäivillä muun muassa. Omegavetin sisältämät tuoreet rasvahapot EPA ja DHA vaikuttaa suotuisasti koiran niveliin, suolistoon, turkin laatuun, immuniteettiin. Kaikki koirat on petoeläimiä, joten on ihan luonnollista, että myöskin kaikki rasvahappolisät, mitä koiran ruokaan laitetaan, tulee olla eläinperäisiä. Eli Omegavet on lohiöljyn ja grilliöljyn yhdistelmä, ja grilliöljyn sisältämä astaxanthiini tuo tähän öljyyn tämmöisen kauniin punaisen värin. Omegavet sopii kaikille koirille ikään, rotuun, kehitysvaiheeseen katsomatta. Eli olen itse käyttänyt Omegavettia omille koirilleni nyt noin pari vuotta, ja jo 2 viikon käyttöajan jälkeen huomasin ihan selkeän eron niiden turkin laadussa. Ja sen takia mä suosittelen Omegavettia ihan kaikille mun asiakkaillekin ruokavalion lisänä.